Moikka ja oikein ihanaa myöhäistä tiistai-iltaa sinne Suomeen. Minä halusin vielä nopeasti hypätä tänne puolelle kanssa. Me noin 1,5 tuntia sitten lopeteltiin meidän ensimmäinen WhatsAppin kautta oleva introtunti. Ja meillä on nyt tarkoitus järjestää tätä kautta myös enemmän ja enemmän tavallaan öljykoulutusta ja mahdollisuuksia päästä tutustumaan luonnolliseen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Eli meidän seuraavat mini-introtunnit, tai ei introtunnit, mutta eri aiheista olevat tunnit WhatsAppin kautta tulee olemaan kauteluontoisesta haasteesta, eli tukea kevätkauteen. Sitten meillä tulee olemaan kemikaaliton kevätsiivous. Te olette useasti varmasti kuullut minun juttelevan aiheesta, mikä on lähellä minun sydäntä, kuinka vähentää kemikaalikuormaa kotonta, kuinka kemikaalit, mitä esimerkiksi puhdistusaineissa on, on useasti suorassa yhteydessä meidän terveyden ja hyvinvoinnin haasteisiin. Ja nyt kun kevät tulee, niin on helppo tehdä tämmöisiä edullisia ja tosi yksinkertaisia muutoksia, millä tulee olemaan tosi iso positiivinen vaikutus sitten meidän hyvinvointiin. Sitten kolmas aihepiiri on mielen hyvinvointi, stressin hallinta, omien tunteiden tunnistaminen, mutta sitten myös saamaan semmoiset ihanan turvalliset, toimivat ratkaisut ja semmoiset helpot päivittäiset rutiinit tuomaan tukea ja tasapainoa meidän tunteisiin, meidän mielen hyvinvointiin, meidän stressin hallintaan. Minä olen jakanut aika avoimesti täällä omia haasteita ja ollut ihana, miten moni on laittanut mulle yksityisviestiä lähinnä just siitä, miten itse on saattanut kokea vastaavaa ja sen takia me halutaan myös laittaa tämä aihe niille meidän minitunneille. Ja nämä tunnit on tarkoitettu niin meidän asiakkaille, kuin sitten myös, jos meillä on ollut täällä esimerkiksi Instassa seuraajia, ketkä on uusia Duuteron öljyihin ja haluaisi tulla tutustumaan. Eli tarkoituksena on, että niin nykyiset asiakkaat, ketkä on käyttänyt öljyjä vaikka useamman vuoden jo, te saatte silti irti infoa ja opitte uusia ideoita ja pääsette jakamaan myös omia kokemuksia. Mutta sitten nämä on myös semmoisia, sen sijaan, että aina olisi samantyyppinen introtunti, myös uudet ihmiset pääsee tutustumaan tiettyyn aihealueeseen. Ja me tullaan jatkamaan torstain tunteja ihan normaaliin tapaan, eli ne on meidän öljytiimin järjestämiä meidän asiakkaille. Torstaina kello 20 tällä viikolla me tullaan juttelemaan suoliston hyvinvoinnista ja miten se vaikuttaa meidän yleisen hyvinvointiin, tunnetiloihin, vastustuskykyyn ja on semmoinen tärkeä osa-alue kanssa meidän yleiselle hyvinvoinnille. Mutta minä haluaisin tulla jakamaan yhden aihealueen, mistä me juteltiin tänään illalla pikkasen myös. Koska minä olen miettinyt enemmän ja enemmän sitä, kuinka moni teistä esimerkiksi on varmasti samanlaisessa tilanteessa kuin minä itse silloin 7 vuotta sitten. Ja varsinkin nyt parin viimeisen vuoden aikana voi olla ollut semmoinen haasteellinen elämän hetki ja useasti tuntuu siltä, että on vähän toivoton olo. Se voi olla esimerkiksi, jos on ollut haasteita vastustuskyvyn kanssa ja tuntuu, että on vähän semmoisessa oravan pyörässä. Niin minä tulen käymään läpi 2 erilaista tapaa terveydenhuoltomalliin ja minä voin sanoa itse, me pyörittiin aina siinä tässä ensimmäisessä mallissa silloin ensimmäiset 30 vuotta minun omasta elämästä ja tavallaan siinä oli myös se toivoton olo, koska ei ollut ratkaisua. Koko ajan kuuli vaan, että tämä tulee olemaan semmoinen, mitä sinun pitää koko loppuelämän kantaa mukana. Ei ole vaihtoehtoja, ei ole ratkaisua tavallaan tuoda muutosta sinun hyvinvointiin tai terveyden haasteisiin, mitä oli. Ja sitten oli ihana, kun me löydettiin uusi tapa antaa meidän keholle tukea ihan sinne perimmäiseen syyhyn. Ja sen sijaan vaan, että olisi poistanut oireet, niin nyt me voidaan nauttia sitten tämmöisestä kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Eli tämän illan tunnin aiheena, siinä oli ambulanssiterveydenhuoltomalli ja sitten oli kokonaisvaltainen hyvinvointi, mikä perustuu tämmöisiin päivittäisiin hyvinvointirutiineihin. Siinä ensimmäisessä mallissa tämä pyramidi on vähän kuin näin. Eli ylhäällä on oireet. Minä itse muistan hyvin meidän päivittäisen arjen, koska aina odotti siihen hetkeen asti, että jos tavallaan, että tilanne oli niin paha, että joutui aloittamaan sen hyvinvoinnin sieltä pyramidin yläkulmasta, missä on terveydenhuolto. Eli meillä ei ollut kotona mitään semmoista, mikä olisi tuonut kokonaisvaltaista ennaltaehkäisevää tukea, vaan
niitä lähdettiin sitten hoitamaan sieltä yläkerrasta sen jälkeen, kun tilanne oli jo paha. Ja se yleensä pyörii semmoisessa oravan pyörässä, että jos esimerkiksi oli vaikka, sanotaan vaikka päänjumotusta, siihen nappaat synteettisen ratkaisun, mikä on labrassa ihmisten tekemä, se poistaa oireet tilapäisesti, mutta sieltä anna sun keholle perimmäiseen syyhyn sitä tukea. Eli se tulee todennäköisesti takas ja se pyörii semmoisessa oravan pyörässä. Sama on esimerkiksi kausiluontoisten haasteiden kanssa. Niin minä käytin tiettyjä synteettisiä ratkaisuja, että minä sain oireet pois ja sain semmoisen olon siinä vaiheessa. Ja sitten niin periaatteessa se tarve niihin ratkaisuihin säilyi ja se oli aina semmoinen sama oravan pyörä. Ja tavallaan siinä se voiton tunne on se, että on oireeton. Eli jos mietit vaikka tilannetta semmoinen, että jos sinä kuvaisit sinun omaa hyvinvointia tai oman perheen hyvinvointia, miltä sinun hyvinvointi tuntuu? Se voi tuntua, että hei, minulla on kaikki hyvin, mutta se voi olla koskaan oireeton. Eli täällä on esimerkiksi mainittu siitä, kuinka useasti täällä on esimerkiksi Jenkkien puolella todella monella 5-10 reseptilääkettä ja niistä tulee sitten sivuvaikutuksia ja ylipäätänsä tavallaan voi olla oireeton, mutta se yleinen hyvinvointi ei ole sitten kumminkaan hyvä, koska siitä anna sille perimmäiseen syyhyn sitä tukea. Sitten se vaihtoehto, mikä avautui kokonaan uudella tavalla duuteran öljyjen kautta, ja mitä enemmän minä olen oppinut luonnollisesta kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, millä tavalla meidän keho on yhdistettynä kaikkiin. Eli jos me annetaan tukea yhdelle osa-alueelle, niin meidän koko keho vahvistuu. Ja tämä perustuu siihen, että me käytetään luonnollisia ratkaisuja tuomaan tukea sinne perimmäiseen syyhyn. Ja sitten tavallaan tarjotaan ne, mitä meidän keho tarvitsee. Ja se pyörii semmoisena ihanana ympyränä. Sen sijaan, että ne oireet olisi täällä korkealla täällä päällä, meidän oireet on matalana piikkinä tavallaan, ja meidän hyvinvointi perustuu siihen, että me annetaan sinne perimmäiseen syyn, luodaan semmoinen luja pohja meidän hyvinvoinnille. Tämä lähtee ihan ravintoaineiden esimerkiksi tarpeesta siitä, että annetaan ravintolisien ja ravinnon kautta täyttää ne aukot meidän ravinnossa, ettei ole niitä ravintoainevajoja, koska yksi ravintoainevaja esimerkiksi voi tulla esiin jo esimerkiksi tunnetilojen tämmöisenä heilahteluna. Jos on suoliston kanssa esimerkiksi ongelmia, niin tosi helposti se voi olla tunnetiloihin liittyvä. Se voi olla vastustuskyvyssä näkyvä semmoisena heikentävänä, että tuntuu, että koko ajan on semmoisessa kierteessä. Ja tämä, niin se onnistumisen tunne on semmoinen kokonaisvaltainen hyvinvoinnin tunne. Äitinä se on ollut aivan ihana, voimaannuttanut, vähentänyt sitä stressin määrää, koska siusta tulee luonnollisten ratkaisujen etsiä ja tarjoja kotona. Eli kun arjessa tulee hyvinvoinnin haasteita, niin siulla on turvalliset, tehokkaat, toimivat, edulliset ratkaisut kotona siun sormen päissä. Ja sinä pystyt saman tien antamaan tukea sinun perheenjäsenille, mikä on aivan ihanaa. Täällä on 80-20 malli periaatteessa, mistä me useasti jutellaan. Ja 80% plus, minä voin sanoa omassa perheessä se on ollut meillä varmaan korkeampi kuin 80%, koska viimeisen 7 vuoden aikana minä voin yhdellä kädellä laskea meidän ylimääräiset lääkärikäynnit 6 perheenjäsenen kanssa. Mutta 80% ainakin tämmöisestä hyvinvoinnin haasteita sinä pystyt sinun öljyillä ja meidän öljykirjan ja esimerkiksi sovelluksen avulla ja meidän tukiverkoston avulla tuomaan tukea sun perheelle sieltä kotonta käsin. Eikä tarvitse lähteä sitten aina joka ikinen kerta odottaa siihen hetkeen asti, että vitsi, nyt on tilanne niin paha, että joutuu käymään sitten lääkärillä. Eli äitinä stressin määrä, ylipäätänsä semmoinen voimaantunut olo ja semmoinen iloisuus, ja ehkä valmius tämmöiseen arkeen ja ehkä varsinkin meidän reissu Suomeen oli hyvä esimerkki. Minulla stressin määrä oli tosi tosi pieni siinä vaiheessa, vaikka tilanne on ollut terveys- tai hyvinvoinnin haasteiden kanssa globaalisesti vähän haastava viimeisen parin vuoden aikana. Mutta tässä tosiaan se onnistuminen on se kokonaisvaltainen hyvinvointi. Ei pelkästään se, että ne oireet on pois.
Eli mieti nyt tällä hetkellä sinun tilannetta. Onko sinulla joku hyvinvoinnin haaste omassa perheessä, mihinkä sinä haluaisit saada positiivista muutosta? Mikä on vienyt aikaa, energiaa, voimavaroja viimeisen vaikka parin kuukauden aikana tai puolen vuoden aikana? Ja millä tavalla sinun päivittäinen arki näyttäisi erilaiselta? Jos sinulla olisi jotkut ratkaisut kotona, mitkä on turvallisia ja toimivia, ja millä sinä saat luotua semmoisen lujan pohjan sun hyvinvoinnille, kun pieniä haasteita tulee vastaan, sinä tiedät äitinä, miten sinä voit tarttua niihin, sinulla on voimaantunut olo, se stressin määrä pysyy alempana. Ja ylipäätänsä ihaninta on, tämä on niin yksinkertaista ja helppoa, että meidän pienet lapset oppii äidin myötä. Eli jos sinulla on ollut kiinnostusta oppia lisää Duteron öljystä ja luonnollisesta hyvinvoinnista, laita minulle viestiä, minä mielellään vaikka sovin ajan ja voidaan jutella kasvokkain. Ja meillä on aivan ihana tarjous myös, mikä jatkuu nyt 15.4. asti. Sinulla on mahdollisuus saada 3 valmiiksi laimennettua rolleria, Motivate, Balance ja Adaptive tilauksen mukaan. Ja tämä on myös sellainen tarjous, mikä jatkuu sitten meidän nykyisille asiakkaille. Kasper, tuuppa tähän. Tässä on minun 7-vuotias, kuka oli minun koekanini. Ja semmoinen, se syy, kuka aloitti meidän öljyjen käytön. Jasper, do you want to say anything about oils? I'm just talking to people in Finland. Have they helped you to stay well? Joo. Ja me ollaan sovittu siitä, että Jasperin kanssa meillä on tarkoitus tulla harjoittelemaan suomen kieltä ja tulla pitämään öljytunti myös suomeksi, missä sitten meidän lapsukaiset pystyy jakamaan öljyvinkkejä myös suomen kielellä. Eli tämä on ollut semmoinen ihana juttu meidän koko perheelle ja varsinkin lasten kanssa. Se, että ne tunnistaa haasteet, mikä, kun tulee tunnetiloihin, kun tulee vastustuskykyyn, jos esimerkiksi koskee pikkasen vatsaa, ne osaa useasti äitille kertoa, että tarvitsee lisätukea ennen kuin äiti näkee mitään oireita. Odota Jasper. Eli nytten minä tulen laittamaan tähän videon jälkeen sitten muutaman aloitusvaihtoehdon. Ja jos sinulla on kiinnostusta, nappasta ne ennen kuin se tarjous loppuu, niin laita viestiä. Ja muutenkin, jos on mitään kysymyksiä öljystä, niin laita minulle viestiä. Me autellaan aina täällä. Oikein mukavaa iltaa sinne. Moi moi! Moi moi!